Terve taas ja tervetuloa A-Softaan ja Mopon virityspajalle. Mies on jo 24 ja virittelee vieläkin mopoja, mutta ei siinä mitään. Nyt mulla on uusi viritys on nähtävissä tässä, että olen tehnyt tällaisen, tämä on tehomittauspenkki. Eli mulla on tuolla autorengas, joka on täytetty betonilla ja sitten se on tuollaisessa telineessä. Sitten tää samurai on sijoittu siihen kiinni. Mutta mulla olisi tarkoitus mitata tästä tehoa ja sitten kokeilla kaikkea, että paljonko vaikuttaa mitkäkin viilaukset ja osien vaihto. Tässähän ei ole taas mitään järkiä, mutta hauskaa se on. Nyt varmaan moni ei ole varmasti koskaan ennen nähnyt tällaista ideaa, että tehdään tehomittauspenkki aatonrenkaasta, joka täytetään betonilla. Ja pitää sanoa tähän, että jos joku haluaa tehdä tällaisen, niin kannattaa harkita tarkkaan, koska se betonin vetolujuus on tosi heikko ja jos tätä pyörittää liian lujaa tätä rengasta vaikka jollain tehokkaalla moottoripyörällä, niin saattaa se betoni halakia ja sitten tuo kumituskin kestää kovin älyttömästi. Vaikka tässä onkin teräsvahvisteinen tuo kehä, mutta näin varoituksen sanana, että jos joku nyt innostuu tällaisesta ideasta, että en ota vastuuta, mutta tämmöisen pienitehoisen mopon penkittämiseen se soveltuu ihan hyvin. Siinä on, sulla on niinku auton takanapa, jossa on ABS-anturi ja mä saan sitten ABS-anturista signaalin, minkä voi sitten kytkiä tuohon läppäriin ja sitten mä pystyn äänittämään sen kiihytyskäyrä siitä, että kuinka nopeasti tuo rengas kiihtyy ja sitten siitä pystyy laskemaan tehokäyrän. Mä oon ihan vasta saanut tämän valmiiksi tähän ja kiinnitettyä. Mä en oo vielä kokeillut sitä, niin seuraavaksi mä virittelen se läppäriin tähän toimintaan ja sitten kokeillaan, miten samurai paljonko naakasee tehoja. Niin, nyt mulla on tässä setit valmiina ja tää Audacity äänitysohjelma, sitten kun mä painan tosta äänitän, niin tuohon rupeaa tulemaan ja sitten kun mä pyöritän tota rengasta, niin sinne tulee signaalia. Sitten mä ostin justiin tollasen lattiatuulettimen, että saa edes vähän noita kärryjä pois. Melko myrkyllistä hommaa, että pitäisi olla tuo savu semmonen oikea pakokaasuimuri, mutta mulla on tällainen kaasunaamari mistä syliinteri valuu hommista, niin eiköhän se tuskin tässä nyt ihan kuolee ainakaan vielä.
Joo, siinä Suomen historia ensimmäinen penkitetty 40cc Samurai. Ihan hyvin vaikuttaisi pelaava. Tuonne nyt tuli, olinkohan mä 5 vetoa. Ja sitten jos tästä pistää playin tästä koneelta, niin se kuulostaa tällaiselta pärinältä. Ja nyt sitten käynnistetään täältä tää Dynosofta. Tällainen kuin GSF Dyno. Eli tää on jonkun saksalaisen tekemä. Taitaa olla jo yli 10 vuotta sitten julkaistu softa, mutta tällä pystyy laskemaan tehokäyriä. Tällä pystyy niin jopa kadulta kehittämällä, jos äänittää, kun ajaa tuolla tiellä, niin pystyy silläänkin dynoottamaan, mutta tässä on sitten myös mahdollisuus, että tuolla niin rullalla kiihdyttämällä pystyy. Eli nyt tähän pitää syöttää nämä arvot ja sitten sillä voi laskea. Joo, eli tähän ohjelmaan pitää syöttää silloin kun käytetään tuota dynorullaa, niin tää gear-ratio, eli tämä mopo välityssuhe kampiakselilta takarenkalle. Eli se kertoo, että kuinka monta kertaa kampiakseli pyörähtää silloin kun takarengas pyörähtää 1 kerran. Ja tässä Samuraissa siinä on se alennusvaihe ja sitten nuo ketjurattaat. Siinä on 26 jaettuna 8 on ensin se alennusvaihe ja sitten 54 jaettuna 14 on ketjurattaat ja sitten ne kerrotaan yhteen, niin saadaan tuo kokonaisvälitys. Ja sitten tähän sitten laitetaan renkaan ympärysmitta saman mittaisen, että se on 0,97 metriä ja sitten montako pulssia se ABS-anturi antaa yhdellä rullan kierroksella. Tässä on 29 ja sitten hän laittaa ilman lämpötilaa, niin se sitten kompensoi sitä jotenkin. Mä en ole kyllä ihan varma tosta, että kannattaako joskus mä oon pitänyt aina vakiona lämpötila-arvoa, mutta täällä on nyt aika kylmä ja se vaikuttaa tehoihin huomattavasti, niin mä nyt laatoin se siihen. Ja sitten kaikista tärkeä arvo on tämä moment of inertia, eli tämä tuo rullan niin se on hitausmomentti suomeksi. Se kertoo, että kuinka raskas se on pyörittää tai kiihdyttää. Sitten on tuo rullan tuo kehän pituus. Ja tuohon moment of inertia on olemassa oma laskukaava. Mä nyt sitä alan tässä esittelemään. Sitten tähän työkaluun ladataan tuo justiin äänitetty käyrä. Ja sitten kun nämä arvot on syötetty, niin sitten muokataan hieman tätä äänitysraetta tässä Audacityssä. Eli mulla on tässä nyt kaikki ne 5 vetua, mitkä mä otin. Ja nyt näistä ensimmäinen on tämmönen röpötysveto, sitä ei kannattanut ottaa, mutta otetaan nyt ekana vaikka tää toinen ja mä oon valinnut sen tässä ja sitten tää exportataan täältä tuosta tallennetta ja sitten se on se exportattu tiedosto, se ladataan tästä tähän GSF ja sitten painetaan tuo kalkuleettia ja nyt se näkyy tässä, että se on tunnistanut oikein, että tää näyttää järkevältä ja sitten tästä niin rajataan tää kiinnostava alue, kun tässä se rulla alkaa hiastua, niin vaan tuohon piikkiin asti on niin kiinnostava. Ja nyt jos tässä näkyy jotakin herroja, niin ne pystyisi kumittamaan. Tässä on tässä seuraava. Tässä ei ole nyt yhtään mitään häiriötä, mutta jos tässä on semmoisia piikkejä, niin tällä voi kumittaa ne piikit sitten vaan painetaan doneja. No niin, nyt se näyttää meille tämä
Samurain tehokäyrä. Sieltähän lähtee 3,4 heppaa, että mä oottelin, että tästä saattaisi lähteä jopa 4. Toisaalta eihän tämä mikään tarkka, tai ei ole mitenkään kalibroitu, että voisi olla oikeasti enemmänkin tai sitten vähemmän, mutta tää on siihen hyvää työkalu, että tällä pystyy tällä voi vertailla muutoksia, että miten vaikuttaa joku viilaus tai joku osanvaihto. No niin, ja nyt mulla on tässä nyt laskettuna useampi veto, että tuo punainen on se viimeinen ja sitten nämä 2 sinistä on ne pari ensimmäistä. Ja nyt tossa on jostain syystä tommonen piikki, mutta se nyt ei haittaa mitään, kun sen tietää, että se on joku herra. Tää on vähän kummallinen tää GSF-dyno, että kyllä tässä nyt jotakin omituisuuksia on, mutta kyllä tää on pääosin ihan hyvää softia. No tässä nyt nähdään, että säädöissä on aika reilusti parantamisen varaa, että kun tää punainen on nyt se viimeinen, niin se ei enää kierrä niin pitkälle. Sitten tässä on muutenkin tällainen sillä ekalla voi olla tällainen kuoppa, että se yhtäkkiä saakin lisää voimaa tällä 11 tonnissa. Mutta sitten kun se kuumenee, niin täältä alakupäästä lähtee niin ihan huomattavasti tehoja pois. Mutta sen mä nyt ainakin tiedän, että siinä on liian iso suutin, kun se rupeaa täällä yläpäässä sitten röpöttämään, niin siitä johtuu tuo, että se ei enää jaksa kiertää niin pitkälle. Mutta tämä alakupää, niin se on aika normaali, että tollanen 2-tahtimoottori, niin kun se kuumenee, niin se tehot vähenee, että kylmänä on aina kaikista eniten tehoja. Ja sitten se pakoputken lämpötila vaikuttaa myös huomattavasti. Kun se pakoputki kuumenee, niin tuo piikki niin siirtyy isommille kierroksille. Että nyt jos se suuti olisi kohdillaan, niin se vielä paremmin jatkuisi, pitäisi tällä lailla mennä tuonne. Pitää kokeilla pienentää suutinta ja katsoa, että auttaako se. Niin, nyt mä vaihtoin sinne pienemmän suuttimeen. Jostain syystä se nyt taas tykkää tiputtaa bensaa. Mutta se on tää kaasari vähän semmonen, että se yleensä sitten loppuu, kun sitä ravistaa tai sen käynnistää, niin asettuu se venttiili paremmin. Mutta silloin oli 82 suuti ja seuraavaksi pieni, mikä mulla on, niin 76. Ja se voi nyt olla, että se on liian pieni, että se on aika iso pykälä, mutta kokeillaan mitä tapahtuu. Joo, tässä olisi nyt sitten tällä 76 suuttimella, että se aluksi kun lähti sillä kokeille, niin se on tää violetti, niin sillähän tulee hyvin. Aika yllättävää, että itse asiassa parani täällä alakierroksilla. Sitten paljon paremmin kiertää. Ei tule semmoista jäätävää kuoppaa. Tuossa oli se 82 suuttimella se kuoppa ensin. Mutta sitten kun se kuumenee, niin tämä on sitten 76 suuttimella kuumana ja sitten tämä on 82 kuumana. Ja no 76 antaa enemmän tätä keskivääntöä, ihan vähän enemmän huipputehoa, mutta siltikin taantuu sitten kierroksilla, että aivan samanlainen. Siinä on hyvin rajua pätkintää kyllä, että
aika omituista. En kyllä tiedä mistä johtuu, kun siinä kipinöi se puolanjohto ja mä kiristin sitä liitintä ja sitten mä pistin tulpan kärkivälikin pienemmäksi, mutta ei se vaikuttanut mitään. En kyllä nyt tähän hätään osaa sanoa, että mikä siinä voisi olla. Se vaatii tutkimista. Seuraavaksi voisi vielä kokeilla säätää sytkää ennakkoon, että vaikuttaako se mitään. Mä testasin tässä vaihtaa tuo sytytyspuolen, kun tuo puola oli mulla yhdessä toisessa mopossa ja se hajosi siinä. Se rupesi lyömään läpi tuosta tulpanjohon juuresta, mutta jostain syystä se toimii tässä pikkusamurassa. Varmaan sen takia, että tässä ei kasva tuo sylinterin paine niin kovaksi, että se rupeaisi lyömään läpi, mutta mä nyt kumminkin testasin vaihtaa eheän puolen ja ei se parantunut yhtään. Nyt mä sitten säädän tätä sytkää. Eli mulla on näköjään tällainen kartta, että se tuossa 10 tonnin kohdalla niin vaihtaa 10 asteeseen. Se on eka 25-20 ja sitten 10. Ja nyt se aika epäilyttävästi näyttäisi, että se just tässä 10 tonnin kohdalla tipahtaa. Tehdäänpä ihan vaan niin, että mä pistän tämän tuohon 20. Ja 15 tonnissa meni sitten 10. No ei se kyllä sinne asti vielä kirmuttu. No testata taas tuo. Joo, tässä olisi nyt kaikki testit tai parhaat käyrät kaikista testeistä. Nämä huipputeholukemat on nyt vähän erilaisia, kun se on yksi tämä softa ominaisuus, että jos laskee uudestaan kun käyrä, niin se pikkusen muuttuu se teholuke. Mutta tämä sininen on nyt se ensimmäinen 82 suuti ja sitten seuraavaksi oli se 76 ja sitten mä säätin sitä sytkää, niin se on tää kaikista ylimmäinen. Tällä tuli nyt tehopohjat 3,45 heppaa. Ja nyt kun tää käyrä oli laskettu uudelleen, niin tää alkutilanne on 3,23, eli on siinä jonkun verran parannusta, mutta ei vaikuttanut millään tavalla tähän kierrosten tumppaamiseen se sytkäsäätö. Ja sitten tää vihriä täällä, niin tämä on niinkö siinä kun se oli kylmä sen jälkeen kun mä säätin sitä sytkää, niin tää on niinkö se ensimmäinen veto, niin tästä lähtee jäätävät tehot ja keskikierroksilla vääntöjä. Sitten jaksaa kiertää yli 11 000. Eli tää on kyllä todella jännä juttu, että siinä on varmaan joku resonanssialue. Saattaa olla tuossa ja sitten kun se kuumenee, niin se ei pääse siitä yli. En tiedä. Tässä on niinku 9000 kierrosta on tuo huipputehon kierrosluku. Mutta tässä voisi olla potentiaalia paljon enemmänkin, jos se leviäisi. Mikä siinä on okei, että se ei tuosta pääse. Tuo putki on oikeasti niin lyhyt, että
jos tuo olisi AM6 tuo putki, niin se kiertäisi yli 12 000 pitäisi kiertää, mutta tämä onkin vähän erilainen tämä minimoto kone, että kun se on tommonen trimmeristä peräisin oleva moottori, niin se ei ihan samalla lailla toimita. Mutta kyllä mä uskoisin, että mä vielä löydän tästä se joku viilaus siihen tekee, niin se saattaa vapauttaa lisää puuttuvat hevoset. Eli tämmöstä tällä kertaa, ja jos tykkäsit, niin paina likee